rytmin muutokset on ehkä syntiä vahvuus, ja sillä hän yleensä niin maalejakin pääsee tekemään, että puolustajan on vaikea Saarinen laukoo, ja ylärima ja tolopan kautta menee pois maalista. Melkoinen paikka siinä PK:lla heti alkuminuuteilla. Siinä täytyy sanoa, että oli vähän epäonniakin tuossa. Joo, hyvin on lähtenyt pyörimään, että kyllä PK on selvästi vienyt tätä alkujaksoa tässä, että ei ole Olandilla ollut mitään sanomista kyllä. Ojanperä, matala keskitys. Näkyy tässä joukkueessa, että meillä on ollut pitkään jo hyvät junnut täällä taustalla, ja ne on nyt noussut tähän edustusjoukkueeseen. Ramsey, paha virhe tulee Saarinen avopaikassa ja pääsee tekemään 1-0, sillä skottimaalivahti kyllä tunaroi pahemman kerran. Ja tämä oli itse asiassa toinen kerta, kun tällainen samanlainen virhe maalivahdille käy. Aikaisemmin katsoin nauhalta, oliko HJK:ta vastaan juuri, niin aikaili avaamisen kanssa ja suoraan vastustajapelaajaa päin ja siitä sitten maali. PK itse antaa Hollandine rakentaa painetta ja sieltä lähtee laukaus ja kyllä on hyvä veto, mutta jonkun verran ne menee Raisa Feijoon laukaus ja maalin ohi. Kaksi kertaa Feijoo pääsee laukomaan ja nyt oli jo lähempänä, ehkä se kolmas kerta sitten toden sanoo tuossa vielä näette uusintana tuon yrityksen. Haltuun pelaa samalla, siinä saa pelattua pallon Breyerille, Ojanperä nyt on juoksemassa jo tuolla ja pääsee Anne Ojanperä tekemään maaliin ja kyllä siinä jälleen kerran Kim Ramsey ehkä vähän turhanlaisesti lähti vastaan tulemaan, siinä kuitenkin puolustajapelaaja oli Ojanperän ehkä jopa edelläkin. Joo, erittäin voimakkaasti Hanne tuli tuon takaa ja pystyi saamaan pallon sitten, että horjutti sen verran puolustajaa ja sai jalan sinne väliin. Hyvä suoritus Hannelta. Kaksi siinä Hollandin pelaajakin vastassa, mutta pääsee pelaamaan tuonne puolustukseen. Nyt pomppii siinä pahasti Peltosella ja pääsee Uvak palloon ja siellä on tyhjä maali. Feutsio, pääseekö laukomaan? Ne pääsee laukomaan, mutta näyttää, itse katsoin, että se PK-pelaajista olisi mennyt yli, mutta maalipotku siitä kuitenkin tulee. Erinomaisella pressillä nyt Oland sai luotu tosi vaaralliseen tilanteen, että PK on onneksi oli sen verran ruuhkaa maalilla, ettei siitä saatu palloa ihan perukoilla. Sen riveissä tällä kaudella ei ihan niin putkeudella mennyt. Hienosti siinä parikka ottaa pallon haltuun, nyt olisi jo melkein vetopaikassa. Lähtee vielä harhauttamaan ja keskitys lähtee ja siellä olisi Ojanperä ja upea laukaus on ja peli 3-0. Hanne Ojanperä maalin tekenä ja toinen maali tähän otteluun. Kyllä oli maaginen kuvio. Täytyy sanoa ja PK siis 3-0 johtoon ja kyllä aika lailla ratkaisun makuakin jo tässä vaiheessa. Siinä olisi Eve voinut laittaa pallon aikaisemminkin maalille ja lähti kuitenkin, otti pallon taaksepäin ja maltto pitää sitä hallussa ja katsoa sitten parhaimman vaihtoehden sieltä. Hanne tuli hyvin vastaan. Sai kurotettua sinne. Vähän tuli semmoinen olo, että olisi voinut olla ihan suunniteltukin kuvio. Joo, vaikuttaa siltä. Ja pyritään rakentamaan maalipaikkoja. Painilainen loistava syöttö parikkaa jälleen kerran menossa ja siellä Matson vetää naisen kumoon ja kyllä siitä tulee rangaistuspotku rikkeen tekijänä Isabella Matson. Aivan selvä mun mielestä toi tilanne, siinä meni jalat alta ja kaatuminen. Oikein ja sitten Hanne Ojanperä mahdollisuus tehdä tähän otteluun ja kolmas vaali vastassa on Kymme Ramsey, joka ei tänään hirveästi ole vakuuttanut. Hanne Ojanperä nyt siis kolmas maali mahdollisesti jo tähän otteluun ja se olisi kauden 7. Nousisi tasoihin Sanni Franssin kanssa tuolla maalipörssin kärjessä. Tällä hetkellä siis Kaisa Kolliinin kanssa kakkos siellä 6 maalillaan. Ja Hanne Ojanperä lähtee laukomaan ja laukoo palloon ja varmasti maaliin. Siinä Ramseykin aavistaa aivan väärään suuntaan ja PK 4-0 johtoon. Hienoa, että Ojanperä lähti siinä vetämään pilkkua aikaisemmin. Se on melkein ollut Saarisen Sanna, joka on jokaisen PK-pilkun vetänyt. Että hyvä, että on vähän vaihtuvuutta tullut sillekin osastolle. Jaakon Saari
Laseen Bröjirille. Bröjiltä mainio idätä pelata tuonne oikeaan laitaan. Siellä on Painilainen, kolme naista siellä on boksissa. Nätisti siinä pelataan seinä ja sieltä lähtee laukaus. Hyvä veto tulee Tiia Painilaiselta, mutta hyvä on myöskin Kymen Ramsayn torjunta tuossa tilanteessa. Ja saman tien PK seuraava pelaaja vaihto kentältä pois. Tänään hattutempuni viimeistelyt ja numero 15 Hanne Ojanperä ja tilalle 18 Milla Huppunen. Hyvin pelattu oikeassa laidassa äsken Painilainen vapaaksi tonne. Hyvä yritys myös tuohon etyillä nurkkaan. Maalivahti oli hyvin mukana tilanteessa. Sitä tuossa mietin kyllä, että jos miettii, että kovan luokan pelinaisia kuitenkin Åland Unitedilla on. Ai, ja jälleen kerran siellä käy Rämseillä jo kolmas virhe tässä ottelussa. Ja tällä kertaa se Tiia-Maria Jaakonsaaren kautta pallo maaliin menee ja 5-0 lukemat PK:lle. Joo, mennäisin juuri tässä sanoa, että nyt pitäisi pistää prässiä tonne maalivahdille, kun selvästikään ei ihan ole pallonhallinta tuossa jalkatyöskentelyssä niin vahvaa, niin, mutta sinne toteutuu. Hietanen pyyskaattaa, tavoittelee siellä Uvak, ja hyvin oli Uvak siellä välissä menossa, mutta ei kuitenkaan syötte sinne saakka mene. Nyt laidalla Parikkaa ja ai siinä liukastuu Ollandin pelaaja ja Parikka pääsee nostamaan ja kirmaa siellä koko puolustuksen läpi ja pääsee hakemaan laukaisua ja vielä pääsee reboundillekin ja siitä lopulta sitten maalintekijänä Sanni Franssi vielä saa siinä osumaan kolmannen kerran ja 6-0 lukemat jo Myyrmään stadionilla. Siinä kyllä avattiin tuo puolustus aivan vapaaksi ja Parikka kirmaa sieltä keskeltä läpi. Joo, en tiedä mitä tässä Ollandin puolustajat ajatteli, että siinä oikein lopetetaan kesken tuo juokseminen, ihan vapaasti sai Parikka sieltä juosta. Harmi, ettei Eve onnistunut, mutta hyvin oli Sanni mukana ja pääsee tästä laittamaan tuonne nurkkaan pallovieriin sinne. Ja tällä maalilla sitten Sanni Franssi siirtyy yksinään maalipörssin kärkeen. Se on tämän kauden 8. maali 7. ottelussa. Ja juostuu pelin aikana. Kuitenkin pitkään ollut PK:lla sellainen hyökkäys tapa, että laitapuolustatkin nousee erittäin vahvasti. Aivan vapaana siellä on Franssi. Parikka tarjoilee ja 7-0 lukemat. Franssin kauden 9. maali näkee päivänvalon 7. pelissä. Ja kyllä tämä aikamoista nöyryytystä tänään kyllä on ollut. On kylmää kyytiä nyt Ahvenanmaalle täällä Vantaalla. Hieno syöttö Teveliinalta täältä ja suoraan palloon. Pompusti tuohon Sanni keskelle maaliin, mutta meni kuitenkin sisään. Ja. Joo, Tipsissä pelaa iso liuta itse asiassa PK vanhoja pelaajia. Mä uskon, että se on ihan erilainen ottelu kuin tää, vaikka sarjan jumpusta on kyse. Että. Ja saman tien sitten Minna Mäenpää viheltää tämän ottelun päättyneeksi ja pisteet säilyvät Vantaalla selvin numeroin.